kauppiaalle, sulla jalkoihin liikenteen. Nurkka pöytä. Syntyperäinen joensuulainenkin voisi olla junan tuoma. Hauska idea ja tuutte kuulemaan niin kuin Tapanin osumaan runouttaan, mutta vähän myös meikäläisen esittämään folkkia ja muutakin yleistä turinointia tässä varmasti. Ja kyllä mä tuota Haapalan Tipiäkin varoitin, kun sillä oli ukulele näköjään mukana. Kovasti oli pinnalla tämä erilaiset ilmiöt, kun aloin kirjoittaa näitä ja lähdetään siitä liikkeelle. Liesi tuuletin. Aurajoen pinta on peilityynni, kun sinne katsoo, kaikki näyttävät ruskeilta ihmisiltä. Vogue, Cancel, Kesoil ja Esso. Ihmisten ja juttujen on tultava toimeen, muuten käy kepelösti. Ostin Lidlistä puuroa ja munia, kotona puhdistan liesituulettimen kaikesta moskasta. T-paita on näköinen ja Juho Juntusen oloinen T-paita. Ja nyt näitä on painettu 4 kappaletta, eli jos joku haluaa ostaa, niin hinta on 1503 euroa. Niissä on mun hikeä mukana. Kiirehtimättä ajatuksesta uuden luo. Joo, joo, joo. Posti eteiseen mietostuu. Nyt on kuulemma huhtikuu. Nurkka pöytään pullon tuo. Sanon Jaskalle hulomenen, karjalaista selailen. Laitan soimaan levyn statuskuon ja juonti juonti juo. Elämä ei kuulu elämättä, istu tässä sitä ihmettelen. Ja ajatuksesta hukkaan luo, kun make promises by the hours. My love, she laughs like the flowers. Valentine's just can't buy her. Meressä uimisen jälkeen. Tämä kaupunki on liian pieni minulle ja Atlantille. Hotellille on lyhyt, mutta jyrkkä matka. Jokainen porras painaa 10 askelta. Illalla ruotsalaiset tulivat ne alas pää edellä kirjaan. Chances with you.